Mä tunnen tätä tavaraa tänne. Nytte. Arkkuun! Joo. Hei, onks täällä... Joo, täällä ei oo näistä sua lagaamas oo. Mut ois mennyt fovi päin peristä. Mut hei, arro mitä. Mä... Tänä yönä... Mä uploadan... Mä pistän jotain... videoita. YouTubeen. Aha! Ihaks tosi? Joo, mut nyt tuli ihan sika... Tai viime kerran tuli... tuntivideo, et siinä menee... Mä joudun varmaan koulupäivänkään ja pistää niitä sinne. Ihaks tosi. Se tuli 4 gigaa. Yli 4 gigaa. Se on paljon. Nyt mä lähden seikkailemaan tänne. Ja mitäs mä teen? Nyt... Mä lähden seikkailemaan. Tuu mun mukaan seikkailee. Vois mennä ihan seikkailemaan. Ei ku venaa. Meillekin ruokaa. Mennä seikkailemaan tänne käytäviin. No mulla on ruokaa. Paljon sulla? 4 kalaa ja 3 kanaa. Aa, sä pöllit ne mun ruuat. Joo. No ei. Tule mukaan. Eikö mä me etti lampaita. Tule tänne. Eikö mä me etti lampaita. Tule. No okei. Okay. Tää fovi on kyllä vähän häiritsevä. Mä säädän vähän pienemmälle. Ei, tää on kyllä vähän liian pieni. Itse mä oon pikku veli tai pikkusisko tuli tökki mua päähän jollain kepillä. Ja sit mä katson taaksepäin, mä näen siin ketään. Sit se on mun tuoli alla yhtäkkiä. Aha, okei. Okay. Mulla on jotenkin lagaa, kun mä alan juokseen. Kun mä kuvaan. Yeah. I run. Pistä fu... Kyllä hieno on roundi 5-5 ikinä. Hei, oota nyt mulla kaivitsi. Mulla kaatuu nyt. Voi persi. Anteessa. Joo, mulla kaatus. Ei, kaikki kamat on jo tuolla arkossa. Ei kun mulla otit sä... Jotkut tiedostot vaihtunut siellä, jotkut ei. No, ei nyt. Nyt älä kaadu. Nyt ei oo aika kaatua. Nyt ei. Ei ole aika kaatua. Ei aika ole kaatua. Ei nyt. Vedetään miekka esiin ja ui vitsi mitä pommi. No niin, nyt mä en kaada. Mä en pistä tän full screenin, muuten se kaatuu. Se on jotenkin toi java. Toi servo on päällä, niin se käyttää kai sitä. Sitä on lagaa, kun mä lähdin juokseen. Die, zombies, die! Ui vitsi, huolta. Tää fovi on taas perseellä. Die! Niin, mitä mun piti tehdä, niin mä... Nyt mä menen ehkä... Mitä mä tein sano? Niin mun piti nyt lampait mennä etsiä. Syö poika, syö! Kyllä. Minä syön. Hei, mihin nyt shearit meni? Katos. Kulleikaa. Tää... Ne yhtäkkiä katos. No joo, ne. Katos bitti. Kaks ylimääräistä torchia tos, kun tää kaatuu. ne katos bitti avaruuteen. Menetettiin yhdet... Ui vitsi. Menetettiin shearit. Oja, täällä on paljon zombeja. Vitsi kyllä on. FPS on niin... Mitä mulla FPS on noin pieni? No niin, lampaat. Ui. Tää on nyt hauskaa. Tää menee nopeesti. Huo, missä ne on? Sitten missä ne on? Näin. Missä ne on? Oi, oi, oi. Siellä on zombi. Ha, ha, ha. Die. Vähän jännä. Sitten. Joo. Taas hakataan rautaa. Oh, creeperi. No niin, creeperit ei kuole vitsi valosta. No mikä? Niin. Mä en voi juosta. En pitää muukaan kuole valosta. Ne vaan häiriintyy. Eiks jumpit? Kuoleeks ne mukaan valosta? Joku, en mä muista. Mä en yleensä tälle yöllä säädä mitä hei. Tää on sieniä. Ja luita pitää ottaa. Eiks nyt yö? Ei. Mulla on kato kello. Siis ihan niinku oikee kello vai semmonen Minecraft-kello? Minecraft-kello. Oikeesti, vähän cool. Kyllä, mä tein sellasen siitä kullasta mitä mä löysin. No ehkä. Saa nyt missä on. Huhuu, lisää rautaa. Miten tää näin tökkii?
Se on tää sun kone. No ei, kun se johtuu servusta. Ja siitä mä kuvaan samalla. Se johtuu siitä sun koneesta. No sun kone ei pyörittäis servua ja kuvais samaan aikaan. Mulla on läppäri ja se on silti parempi kuin se käyminen pöytäkone. No mun olisi parempi, jos mä en kuvaisi ja pitäis servua auki. Hei, nyt mä eksyin taas, voi vitsi. Mistä mä tulin? Hei Niko. Niin. Mistä mä tulin? TP. Ei, me ei cheatata. Se ei oo cheatii. Miks täällä on niinku sika maan alla? Täällä on niinku laavaa ja sit tässä on heti viedä sika. Sika. Mitä sika on joutunut tänne? Just meillä ei lampaita ei. Täällä yhtään. Oho, nyt se sitten tulee tosta laavasta. Meillä ei yhtäkään lammasta täällä, onks tää joku... Mä ootan, että joku pre-releasin bugi. Hei, se lihan paisto tossa samalla. Oikeesti? Joo, kato se tippu laavaa, tai siis melkein tippu laavaa, niin... Hei, mä näin sun nimen tuon. Siinä. Mä tiiä. Ota jotain animal spawnereita. Tiedätkö niitä? Missä spawnaa, onks ne spawnereja, en mä tiedä miten nyt onkaan. Täällä on toinenkin sika. Niistä mistä spawnaa eläimiä. Krippi. Pistää niitä tuon laavan niin lähelle. Fuck. Hei, kuuntelet sä? Joo, täällä on creeperi. Mua ei kiinnosta. No okei, mutta hei, täällä on kuoppa. Hei, mä nähän sut! Auta, täällä on creeperi! Itse! Joo. Mä kuolin. Sä kuolit. Tuu tänne, missä mä olin. Oota nyt tässä on... juoksen ohi! Missä olit? Mä olin maan alla. Vitsi, mäkin kuolin. Ei nyt nopee sinne, miten se pääsi? Mä en muista. No, tortseja seuraa, niin kyllä siinä silleen pääsi. Siellä oli semmonen iso kuoppa, se oli jossain täällä päin. No, mä menisin nyt tätä maanalaista tietä pitkin. Oliks tää? Älä jätä ovea auki. Ei tää olikin creeperi. Miekka ja pikakse. Hei, päästä sinne oikeaan paikkaan. No oota nyt, kun mä oon menossa sinne päin. Ehkä muista, missä se on. Mä tulin semmosesta kolosta alas. Tää oli maanpinnalla semmonen kolo. Vitsi, tää on näitä typeriä skelejä. Ja nyt ei mene hyvin. Mä menetin shearita vaikka mitä. Näinkö pitkälle mä kävelin? Hei, missä olit? Täälläkö se kuoppa? Ota nyt, mä etsin sitä. Täällä on jotain tortseja. Hei, kato, tästä mä menin tähän. Sitten mä menin tänne päin. Ja... hetkinen. Ei tää oikein. Eiku... on! Hei, siellä kaikki mun kamat on. Missä oot? Täällä. Mä löysin kaikki mun kamat. Hei, tuu mene eteenpäin, sit kyllä, sieltä pitäis olla... Kyllä. Venä, kun mä näen sun nimen, niin sit mä... Vitsi, mä näen äsken sun nimen jossain. Näin, mä sain kaikki nää kamat talteen. Vitsi. Kauan ne kamat pysyy siellä? No melko kauan. Mä sain varmaan... Olis se tuolla samassa paikassa? No en mä tiedä, mä olin... Venä, nyt mä näin sun nimen. Mä tipuin jostain... Täällä on sun kamat, täällä on sun kamat. Joo, mä tipuin semmosen rotkoon. Onko se joku rotko lähellä? Tää oli toinen creeper, jossa ei piilastu nyt tänne samaan paikkaan. Joo, nyt mä löysin sen. Ja se samaan paikkaan. Siellä on meidän kummankin kamaa. Mä takas sinne. Vitsi, täällä on kamaa. Täällä on kaikki meidän kamaa. Joo, hei nyt. Mä tiputan jotain kamaa poikkea, mitä jotain krääsää. Oota, mä tuun sinne. Mitä mä heitän veke? Oota siellä, mä tuun. Sitten vaikka... siemeniä ei tarvii. Odota nyt, mä tuun sinne. me tiputtiin koloon. Ei, kun mä räjähin 2 kertaa creeperin takia. Ensimmäistä mä juoksin karkuun ja sit loppu vähän tie kesken ja toinen oli jossain piilossa. Täällä on zombi. Odota, mä tuun sinne, mä muistan sen paikan. Mä tapan zombi. Vähän sulla iron kama. Hei, toi zombi lagaa. No, ei voi mitään. Odota, mä kuolen kohta. Mä syön. Minä tulen. Odota minua. Oh, mä söin. Tulen apuun.
Mitä apua? Hetkinen, niinpä tästä tänne. Missä on? Mä oon täällä. Tuu nyt takas tänne johonkin. No ei, tuu eteenpäin vielä. Alas. Ootas. Tuu alas. Tuu tänne alas. Tänne. Se oli täällä. Jee, come on. No, mitä mä heitän sulle? Mä harkitsen, mitä mä heitän sulle. Ne on kaikki yhteisiä kamoja. No joo, mutta mä haluun jotain, koska mä tarviin. Esim. Miekan mä haluun itselleni sit pikakseen ja... Ui, mikä siellä on? Miekat käteen. Skele. No joo, miekat käteen. Tuolakin on miekka. Onkana killim. Hei, jätkä. Come on. Tuu hakee. Mitä? Vieläks jotain? Vielä on jotain. Mitä tarviin tässä nyt te? Tota tarvii. Sharit mä pidän. Saat noin turhat kamat. Mä saan kaiken turhan. No et saat kaiken. Saat noin. Häh? Hieno kaunis kello. Hei, mulla on inventori täynnä. Otan nyt jotain takas tästä. No mä otan nää takas. Mä käyn viemässä nää jotkut chestii. Ota mun tuun mukaan. No mistä oot päässyt ylös? Täältä näin. No seuraa torchia, kyllä se johonkin vie. Jo tästä näin. The torches will take you. Oh me, ei kun hetkinen mihin tästä. Tää on sokkelo. Hei, millä korkeudella me ollaan? 45, mennään jonnekin tosi syvälle. Joo, mutta ootas, pitää kyllä... Tai ensin mun pitää hankkia vähän ruokaa, että ei välttämättä tässä jaksossa. Joo, oot. Tänne näin, tule tänne näin, seuraa minua. Venä, mä haluun tehdä häkki jutu. Ei sitä tarvii blokkaata. Miks sä portailla blokkaat sen? No ei ollu muutakaan. No hitsi... No mulla on niitä 30 vielä. Okei, 29. Ai nyt portaita mihinkään käytä. Ja miksi oot tehnyt niin paljon portaita? En mä tiedä. Mä tarviin niitä siellä mun linnaa. Cobblestonella... Hitsi, älä nyt jää siihen seisomaan. Tuun ylös. Älä jää seisomaan siihen. Mä jään, jos mua huvittaa. Se kaikki omaa oli täällä. Teit sä niinku ton kulla ja kaiken mukaan. Häh? Ei ku hetkinen se varmaan, kun se lagas 2 kertaa. Hei, täällä on osa jo valmista. Mä tarvii hoen. Ho. Hehe. Sairasta. Ei ole. Sairasta, mutta totta. Nyt koht saada. Hei. Tuupakaa myös kattoo, mä näytän sulle miten viljellään. Odota nyt, mä tunnen. Tässä on valmista. Hei! Meillä oli alunperin 3 jakolaternia ja sit täällähän lagasi, nyt meillä on 6. Ja sit me alunperin oli 27 redstonea ja nyt meillä on 54. Jos osa näistä tavarasta 2-kertaista. Aika monikin. Siitti. Oh. No ei mitään, ei me käytetty kommandeja. Niitä kautta juttuja. Haa, mä sain 4 viljaa. Hei, niistä voi säätää semmosen. No, mitä se tehtiin, näinkö? Joo. Mä saan leivän. Jei. Mulla on leipä, kato. Oh, nom. Om. Mä en voi syödä sitä. Eiks tää on näin? Hei, ota. Hei, voi se leipä mulle. Mun pitää saa ruokaa. No, mutta eiks siellä ole jotain? No, vitsi. Hei, tuut sä tekee mukaan tästä tämmösen ison. Ei, kun mä lähden maan alle. Ei, tuun tekee. No okei. Okay. Onks sun ruokaa? Joo, mulla on tässä 2 kalaa ja 1 kana. No mäkin tuun. No tule mukaan. Tule mukaan luolaan. Hei, onks sun pikaksee paljon? 3. Okei, hyvä. Mulla on 1. Olisiko meidän pitänyt ottaa tää puuta mukaan? Me oltais voitu craftaa täällä. No ei tarvii, me tullaan kuitenkin ylös. Niin, no joo, meil loppuu. Seurataan vaan tortseja. Ei mennä alaspäin, ei eikö mennä tänne samaan paikkaan? No. Hei, se enää tänne. Mistä mennään? Vaan no ei, tää ei mene yhtään alaspäin. Kaivetaan alaspäin vaan jostain. Tästä.
Ei, kaivetaan alaspäin, kato. Ei, kun tää menee alemmas vielä. Eiks timantteja? Timantteihan löytyy jossain. Laavan läheltä. Niin. Tuo sit soi laavalla. Tästä lähtee alaspäin. Tästä nyt kaivetaan siihen. Älä no sit kaivetaan siitä. Down. Down. Ai, sitten ei sit kuole. No, tohan pitää tehdä portaukselle. Auta. Joo. No, nyt tosta pääsee. Ota tortseja tähän matkalle. Ai, niin paljon sulla tortseja? Siellä on ne 85. Hei, tänne! Ei, kun tänne alaspäin. Tuli kultaa! Missä? Tänne alaspäin. Down. Aika tässä olla laavaakin. Down. Down. Mikä korkeus? Nyt ollaan hyvillä korkeuksilla. Ui, sori! Älä töni! Eikö mä vain löin sua? Ehkä olkata täällä vielä. Yks kaipaa yhtä paikkaa. Miks? Sen takia, ettei lyödä toisiamme. Sun lapioa. Mä tein tähän tämmösen muuri, että sä putoot tonne. Älä nyt, kaivetaan tästä ihan reumasta. Ei me pudota mihinkään. Hei, täällä on koali! Auppaa, sä voit kaivaa sen. Vähän täällä on paljon koalia. Hei, tytä mun vuoro. Sä oot tytät. Minecraft-näyttö. Ui, vitsi, tää tulee laavaa! Ui, vitsi. Mitä mistä? No miksi sä oot niin alhaalla? No mut täältä saa... Täällä kasvaa virtuaalipippeli. Älä kaiva tästä, mä oon tässä näin. Älä kaiva tänne päin. Mä vaan yhden blogin. Ui. Tässä on, älä töni! En mä tönä, sä tönäsit mua, mä en edes liikkunut. Läksit tehty. Oh. Hyvä. Mä olin silleen, me tultiin, ei vitsi pitää tehdä läksit. Jes, kaikki on tehty. Hei. Tuolla on Redstone! Mä otan sen! Tässä on redstone kans. Mä sitä jaksa. Mä kaivan tää rautaa. Kyllä on redstone jotain kuin rautaa. Redstoneissa voi tehdä kaikki jännää. Tehdään semmoset sulkuportit. Red vaan tipu. Hei, mikä toi vihreä tuo? Oota, se on slime ball! Slime! Ei! Siellä on slime! Mene pois! Äppelille! Älä tunne, nyt turpa kii! Ei! Mene pois tää kuvaa! Mene pois mä kuvaa! Oota täällä on! Hei, tossa on ironi. En mä voikaan! Nyt turpa kii mä kuvaan! Ei sillä ole mitään merkitystä. Siltä katsot, kuka on sut ollut. On hiljaa. Jukke! Tää menee YouTube, on hiljaa, me pois! No ei varmaan, me jos se menee... On hiljaa! Kato. Turpa kiinni. Melkein tipa. Älä tänne! Tuota YouTubeen ja sun ääni kuuluu sinistä. Mikä pois? Ilmiömätänsä. Mä tulin häiritsee. Jukke, kato, onko ne tullut? Voi vitsi, miten... Hiljaa! Se mikä urpo. Ei ku irmeli. Noin. Tuli nyt turpa kiinni. 2 minuuttia mun vuoro. Sitä paskaa. No paska. Tuo on 2 muuta läppäriä. Etsimme timanttia. No mun pitää varmaan lähteä, kun toi yks kusipä. Tuli valittaa taas kerran. Onks me niinku miten korkealla? Varo, älä tipu tonne. Täällä on koali, jos haluut kaivaa. Ymmästä jaksa. Ah, wow! Ah, yks rauta tippu tonne laavaan, ei se haittaa. Ei se mitään.
Kaveli on rasittavaa. Minä pois. Sä oot paskahousu. Sä oot ämmä ilkeä ihminen. Mä voisin mennä sinne. Et todellakaan. Miks? Mä sitä voita. Simon Westman voitti. Myös se Ruotsis, no niin. Tyhmiä. Jukke, mun vuoro. Mä en jaksa. Olkaa hiljaa! Se on mun vuoro. Tuut vähän mulle koneelle. Joku ei oo muuta koneelle. Oha. Vai mitä, että on mitään tässä? Ei Jokke ollut tummin. Joki, Olavi, Joensu on ollut jo tummin. No joka itke. Joo, te pääsette puolen tunnin päästä. Ei meille käy. Sitten meille käy. Sitten meille käy. Ei oo mitään sovittu. Ei oo sovittu mitään. Mitä? Mitään sellaista, että kuka menee rilloin. Ei. Niin alkoi itkee. Ulova! Hän tipus sinne. Joo, mä lähden nyt. Koska no alkoi itkee, niin mä lähden. Ei oo niille... Ne ei haluu, niille ei kelpaa. Me... Toi on jokin parempi kone, sä ite kun sen tiedät. No niin, mutta ei teidän käyttötarkoitukseen. Yläkerrassa ei toimi nettiä mistään. Nyt alkoi itkiä, yläkerrassa ei toimi nettiä. Nyt kun toi lataa 2 sekuntia nopeammin, kun se on siinä tehokkaampi prosessori, niin ei. Kuolen. Vitsi. Missä oot? Mä tipun jonnekin laavaa. Missä? En mä tiedä, mulla oli kaikenlaista. Missä oot nyt? Hei, mitä sä oot kaivannut täällä? Löysit sen mun tavarat? Eikö niin, ne tippu varmaan kaikki laavaa. Ja täällä on tehty jotain. Miten kauas sä ehdit mennä? En mä tiedä. Kauas. Täällä on jotain. Oikein se noin niinku... Oo, täällä on redstone. Siis... No ei, mut siinä ei toimi tää. Toimi ihan! No pätkii! Tuo mulle läppäri tähän. No missä on? Kuhan se ihan itse! No jos mä haen sen. Jos mä haen sen teille. Ei kun kokeile se ihan itse. No okei. Okay. Jos se toimii, niin totta siinä. Ei olla. Se on meidän vuoro. Itkekää. Se on meidän vuoro. Saa hyvää matskua. Mutta ota vaan irti. Ota vaan irti. Älä ota irti. Kyllä ota. Aiheut vaan isomman paskan. En oo ottamassa! Siitä sattuu niin paljon, kun sen tekee! Niin paljon sattuu siitä! Että te ette tiedä, miten paljon! Hei, sä pääsette tasalta. Hei, fui rutto! Joo, mä lähden mua. Mä näytän noin.